Broni, anna nyt se. Rauhoitu. Ei se tiedäksellä, että Tule, mitä hätää? Ai on vittu kun kuulette. Vertaa. Rauhoitu nyt. Täällä on Helsingin. Kiitos. Eikö nyt? Katsotaan seuraavalla ylös. Onko se täällä? Tämä aika sillä. Täälläkin. Tämä on oikeasti sillä. Sairaan. Aivan nyt tulee se Oikein tämmönen kysillä tää juttu oikeesti. Sä hetken muovikkiin ja Ei, kun tää on... Tää juna lähtee heti. Ei. Ota äkkiä. Tässä on vittu lippu. Ei ne tolleen tähteen. Mitä? Nyt tulee. Ihan sairas. Ei ne tolleen tähteen. Tää tulee niin kyttä juttu oikeesti. Juhu. Eihän ne tolleen tähteen. Toi vittu pahoinpitely. Tää on pahoinpitely. Juttelemaan Broden kanssa. Hei, kuuntele vaan. Tää on niin pahoinpitely oikeesti. Ota vallan kuva. Tää on ihan sairas. Tää on ihan sairas. Meno. Mitä? 4 äijää hakkaa yhtä. Mitä mä tulen? 4 äijää hakkaa yhtä. Tää menee niin hyvin. Tää on sairas pahoinpitely. Menikö se kiinni? Ei, kun se on täällä. Onko? Mikä? Ei vaan. Vanhat oli juttelemassa. Kun Brodia kanssa järkyttänyt. Niin juttele Broden kanssa. Mikä mitään tilanne? Hei, pidä kiinni. Mikko Brodia on niin järkyttänyt. Jaa, tää on yhden kytillä. Älä pelkää. Joo. Tää koko juna on nyt pysähtynyt. Mikä asema tää on? Hei, miksi sä tulet tähän mitään? Miksi tää pahoinpitelyä tuota? Kaikki se haluaa.